Wow. You wanna play with her? Okay, okay. Vittu kun tää hankalaa yksin. Kolkku. Oi, oi, oi. Toi haava on vanha. Mikä tossa yläleuassa on? Oh! Juman suikka. 5,3. 5,3. Joku femman kala melkein. Mä varmaan on femman kala. Ei ton paha, kun ei vene siitä. Leveydessä tilani pitää laittaa pitkittää. Metrikerho, 102 senttiä. Viien kilon kala, metri 2 senttiä. Metrikerho. Takas valtakuntaan. Poikki.